Terve, se olisi Jusu täällä taas. Tosiaan mua harmitti yksi päivä tosi paljon, kun mun etusivulle tuli video, missä Teppo PvP koodaa CSS, niin meikäläinen tekee tämmösen videon sitten nyt. Häkeillä päähän! Teppo on tosiaan tämmönen vuonna 98 syntynyt veijari, joka tekee monipuolista kontenttia. Me voitais vaikka aloittaa videosta nimellä Musta tulee isä. Yhden illan juttu, joka mun mielestä antaa tosi hyvän kuvan siitä, millainen Teppo on ihmisen. Terve, se on Ellen Teppo täällä, ja tänään me kuvataan teille tämmönen tiedotusvideo. Mitähän tällä komealla herrasmiehellä ja neidillä on meille ilmoitettavaa? Meidän session jälkeen tämä smuidu sanoo mulle, että hänellä ei olekaan ehkäisyä. Mut mä en tehnyt tahalle silleen sitä, että... Niinhän ne naiset aina väittää. Siis aivan sairasta. Tää on sitä oikeeta tubettamista. Tämmönen video meidän pitäisi nyt teille tehdä, että olette tietoisia, että Teppo saattaa saada uuden kipikopi lapsen. Mutta se ei ole varma. Täällä muijalla oli silloin sillä hetkellä, eli tällä hetkellä ovulaatio menossa. Ja siis suihkaushan tuli suoraan sisälle. Ei Niilo 22:lta tuu sisään soossausvideota. Varmaan ihan vaan sen takia, että Lempäälän alfa-urokselta semmonen kyllä tulisi monta kertaa päivässä. Ja alkaa pukeutua seksikkäästi. Ai että ollaan niin seksikkäänä, että oikein häikäisee, kun kadulla kulkee, kun ne pukeutuu. Se mä en ymmärrä, mikä siinä on, mutta ei oteta siitä sen enempää. Koska me ei voida tietää, tapahtuuko ensinnäkin keskenmeno, tapahtuuko joku muu, tippuuko tää nainen vaikka portaista. Mitä vittua? Mä kysyin täältä tänään, että onko sillä syyhy, niin sä sanoit, että ei oo syyhy. Me aloitettiin juuri uusi peli, mentiin juuri uuseen Wingmaniin, ja nyt me häkätään tää päähän. Vittu, toi koodaa toi äijä! Miten sai mut tapettuu? Valitettavasti Teppo on paska pelaamaan, eikä hänellä ole varaa kuin 5 euron paskimpiin ryssäkoodeihin, joten Teppo häviää jatkuvasti koodeista huolimatta vihollisille. Ei vittu, mikä häkkiripää pippeli, kun se on liian kovat koodit! Vittu, ish. Mut nyt mä koitan häkätä nää päähän häkeillä. Mun mielestä toi on tosi huvittavaa, miten Teppo raivoo vihollisille, kun niillä on paremmat koodit. Mitä vittua tää paska tää sun Midnightin romuhäkki? Vittu, he potki ton vitun facecami tosta alas. Ja se on kanssa tosi ironista, että nää äijät valittaa koodaajista samaan aikaan, kun ne koodaa ite. No mitä sä oot sellanen hyvä matsi? Ei tässä saa, kun tää on täynnä häkkereitä vaan, ei tässä. Mutta Teppo tietää itsekin olevansa paska. Se pystyt hävitä tuo. Niin meinasin, koska mä oon paska. Sä oot jo. Aleksi B-tasonen pelaaja. Aleksi B, mikä shampoo? Aleksi. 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 Mä en oikeesti pysty ymmärtämään, miten joku voi saada niin paljon nautintoa siitä, kun ne kattoo, kun toi peli pelaa itteensä. Miksi aikuinen mies koodaa piupaupelissä 6-vuotiaana? Etsillä levii. Eiks hauskin osuus CSS oo just ampua päähän? Mutta, jotta te tajuaisitte kuinka paska Teppo on oikeesti koodaamaan, niin mä annan 10 000 tuntia HVH:ta pelanneen nörttineitsyt loserin selittää teille, miksi Teppo on niin paska koodaamaan. Ex-koodari antaa analyysit. Yeah, that's what I would have did. I said earlier, right, so that's the technique. If you're gonna, he's there, there's nothing he can do about it, he's not even looking. You give him a quick push, he's done. Pesari ei mene tosta ovesta läpi. Paskaa se. Morjensta, mut on herätetty 5 vuoden guunausseasonilta analysoimaan Teppo PvP:n koodaamista. Mä taisin joskus koodata pari tuntia HVH, mä oon pelannut CS joku pari tuntia, bla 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 bla. Eiköhän katsota nää kaikki videot ja sit analysoidaan. Meikän analyysi on se, että minkä ihmeen takia sä käytät $5 paskaryssäkoodeja, mun vihannes pyörätuolissa oleva mummo B-hoppais oikeassa elämässä paremmin kuin Teppo koodeilla, skillissue, konfigissue, rehellisesti tässä on aivan liikaa sanottavaa pelaamisesta, niin sanoisin, että brain issue vaan. Teppo on myös ihan järkyttävä gangsteri. Teppolla on video, missä Teppo pommittaa Mersulla kyttiä karkuun. Titlessä sanotaan, että Teppo menisi 250 kilsaa tunnissa, mutta sitä on vähän vaikea uskoa.
Mun mielestä tolla videolla ei näytä siltä, että Teppo menisi niin kovaa, enkä mä usko myöskään, että tommonen poliisipakettiauto pysyisi enää semmosissa vauhdeissa Tepon perässä. Semmonen kuutio ei meinaa mene millään yli 200. Juu, vittu mikä hemuli sieltä autosta nousee. Teppo on myös aikaisemmin sekaantunut TikTok-sekopäihin. Esimerkiksi Kiaraan, joka on tää nainen, kyllä te tiedätte tän. Eli Teppo siis tutustui Kiaraan TikTokin kautta. He pitivät yhdessä TikTok-livejä ja Kiara meni Tepon luokse yökyläilemään. Yökylässä ne sitten livetti, nussi ja ryyppäsi ja seuraavana aamuna myös pani TikTok-live päällä. Siellä näkyy, miten sänky heiluu. Sitten vähän myöhemmin Kiara ja Teppo lähti Tornioon Julian luokse kyläilemään. Siellä sitten totta kai jonkun verran kinasteltiin, ja Teppo ja Kiara kuvas myös yhdessä OnlyFans-videoita Kiaran tilille. Teppo lähti takaisin kotioon Torniosta päivää tai paria aikaisemmin kuin Kiara, omien sanojensa mukaan muuton takia. Tämän jälkeen Kiara kertoi TikTok-livessä, että Teppo olisi sormettanut häntä samaan aikaan, kun hän itse nukkui. Tämän takia Teppo kertoi myöhemmin TikTok-livessä, että olisi tehnyt kunnianloukkaussyytteen Kiarasta valheellisen tiedon levittämisestä. Vittu, jos se olisi sitä saatana sanonut niiden vittu ihmisten edessä, niin tätä koko vittu tilannetta olisi käynyt. Mutta kun sille ihmiselle ei ole vittu minkäänlaista vittu, siis se on joku tyhjä tää vitun pääkoppa. Tämän keissin jälkeen Teppo on säännöllisin väliajoin servannut Kiaraa YouTube-videoissa. Siis tää Teppo on vammailu niin paljon internetissä, että valitettavasti me jouduttiin ottaan FBI:hin yhteyttä, että ne menis tutkimaan, mitä Teppo on puuhaillut. No, mikäs on Jusulla nivolointitila? Kuinka paljon nivoloi? 1-10. No, täälläkö se Teppo on? Joo, me ollaan FBI:stä, tultiin putkiin sun vammasta internetin niin kautta. Näytätkö paikkoja vähän, että mistä nää rikokset on tapahtunut? Totta kai. No niin. Nivolointi tarkoittaa, mä oon joskus 2014 sen kuule keksinyt. Joskus oikein silloin, kun oli jossain yläasteella. Mä en oikeastaan tiedä. Se on niinku, tiedätkö, jos sulla menee hyvin, niin sä tunnet sun nänneessä semmoista kihelpöytiä. Tultiin tutkiin, että niboloiko ne nännit. No kyllä, nyt niboloi. Kovaa. Saiks sä tän videon? Missä ne huumeet sitten on? Jep, missä on huumeet, Teppo? No piilotettu tietenkin, kun FBI tulee, eihän ne näkyvillä voi olla. Totta, kato, nyt on kona. Tietää Teposta paljon asioita. Ne on nähnyt kaiken päällä. No niin, Teppo, kuvaile omin sanoin, kuka on Teppo PvP? Teppo PvP on semmonen, no mä ennen aloitin pelaa Minecraftia. Joskus 2013 ja siitä lähti. Mä en tiedä mistä se PvP tuli, tiedätkö kaikilla oli siihen aikaan PvP-nimen perässä. Totta. Oli Master MC PvP, Subets PvP ja sit mä eka, mun nimi oli Teppo, koska mun serkku oli aina sanonut mua Tepoksi. Ja sit mä vaan lisäsin siihen PvP, vaikka mä en osannut PvP:tä. Miksi ajoit Mersolla poliiseja karkuun? Vitsillä. Ihan se oli pieni läppä vaan. Se oli pieni läppä vaan, ei siinä oikeastaan ollut edes mitään syytä. Vitutti vaan kun oli pysäytellyt mut niinku... Ei se oikeuta siihen tekoon. Ymmärtäähän tuo. Niin. Miksi sait Linksu HD:n itkemään? Mä tein siitä joskus hatevideo, mä en muista syytä. En oikeesti muista syytä. Se oli varmaan sanonut mulle Skypes jotain. Ja... Niin, se oli niinku puoliksi vitsillä tehty video. Mut se otti se tosissaan. Koska toi hatevideo jäi vähän epäselväksi, niin meikäläinen soitti Linksulle ja tiedusteli häneltä Teposta. Linksu, mistä sä tunnet Teppo PvP:n? Tunnen Teppo PvP:n sen kautta, että se pelasi minä jollain samalla servulla munkaan joskus. Osaatko sanoa, minä vuonna tutustuit Teppo PvP:hen? Tyyli joskus 2015, oisko? Voitko kuvailla Teppoa muutamalla sanalla? Kyllä, varmaan. No, ainakin silloin, kun Teppo oli, niin Teppo oli kyllä vähän jännä tyyppi. Ja sitten se oli kyllä vähän villi silloin tai jotenkin. Mutta ihan mukava silloin kyllä oli, paitsi kun rikko mun minä-servoja joskus. Miksi Teppo PvP sai sut itkemään, tai niinku mitä siinä vihavideossa oikein oli? Mulla oli tämmönen hosting-palvelu joskus, milloin Teppo siis, tai siis mulla on yksi työntekijä, mikä poisti Tepon servun, niin sit se teki musta semmoisen videon, ja sen henkilön nimi oli Timantti, joka se poisti nimä sen takia, koska se teki sen videon musta silloin, mutta se on tosi pitkä aika sit, ja käytännössä se työntekijä poisti sen Tepon servun, niin sen takia Teppo teki sen videon. Täälläkö sä panit sitä Elleniä sitten? Tossa noin. Teletappi lakanoissa, kuule. Ai saatana. Onko tulossa Teppo Junior? Niin. Sitä ei tiedä vielä. Jännitys tiivistyy. Meneekö ovulaatiosta läpi? Onko sut trollattu? On. Harmittaako? No siinä vaiheessa, jos se tulee paksuksi, niin joo. Ootsä miettinyt niinku, että miten tässä pääs käymään näin? On mulla itse asiassa yksi selitys. Älä laita liian halpoja.
toi on ihan hyvä. Jep, kaikki, tää pitää kirjoittaa ylös. No niin, voit sä antaa tosi nopeen kierroräntin. Kierroräntin? Juu. Mä voin antaa, se on ihan kiva tyttö, mutta se aina välillä heittää semmosia päähänpistoja niin kuin siinä livessä sen jälkeen, kun mulla oli ollut täällä toinen muija. Mä asuin kyllä silloin eri paikassa, mutta... Tässä meidän poliisien pitää ymmärtää sua. Niin, meidän pitää ymmärtää sun näkökulma. Tässä. Mikä sai sut ajamaan näihin tilanteisiin? Se on ihan kiva tyttö siihen asti, kunnes se heittelee niitä sen juttuja, mitä se heitteli siinä livessä, kun mulla oli toinen muija. Mun kämpälä, että mä olisin muka seksuaalisti hyväksikäyttänyt sen, vaikka kaikkihan me tiedämme, että se on ihan täyttä paskaa. Ei se ole, en ole kyllä ensimmäinen, kenestä se niin väittää. Että mun mielestä on vähän sekasi oleva yksilö, mutta eihän sille mitenkään voi mitään, jos on liikaa vammoja, tiedätkö sä, täällä ei se vika tarvi olla iso, jos on täällä. Paljonko kokaiinia menee yhteen CS-videoon? Sitä menee paljon, 12. Kerro meille Teppo, miksi sä koodaat CS:ssä? Se on pelkästään kontentin takia, ja mä oon ihan paskasin pelissä. Sä oot myös paska koodaamaan. Niin joo, koska mä harjoittelen vasta. Miksi ei ole varaa parempiin koodeihin? Kelatuet ei riitä. No koet sä, että sä et pysty häviämään CS-sä, koodaat sen takia? Tosittain joo. Kiusattiinko sua lapsena siitä, että et osaa pelaa? Ei, mua kiusattu enemmän siitä, tai oikeastaan kiusattu, vaan niinku arvosteltiin mun kielenkäyttöä videoissa, tiiäks? Tuleeko vielä Clash Royale-videoita? Kyllä nyt tulee, jos ne saa vielä näyttökertoa, mutta Clash Royale alkaa olemaan vähän mennyt juttu. No tuleeko lisää Minecraft-griffaamista? Saa nähdä, että saako jotkut permit jonnekin servu. Ootko kova koneileen, Teppo? Olen. Ja on seksihullu ihminen. Panetko niinku jänis? Panen. Silleen ihan, siis ihan vitun lujaa. Kuinka paljon sulla niboloi nännit viikossa? No siis mä voin sanoa, että ne niboloi oikeasti erittäin kovaa, koska joka aamu kun mä herään, ihan niin kuin mä olisin piriin vetänyt, kun mä olin sekasi. Mulla on aina ihan älyttömästi energiaa, ja ne nännit alkaa tehdä oikein pyöriä ja lentää tästä ilmaa. Nännien niboloinnit. Nännien niboloinnit. Kyllä tässä alkaa ymmärtämään näitä motiivia noihin murhiin ja huumeiden käyttöön. Jep. Ja autolla karkuun ajamiseen. Et musta tuntuu, että... Se on vapaa mies, mutta meidän pitää kyllä kysellä enemmänkin. Joo, me löydettiin täältä huumeita, mutta valitettavasti me käytettiin ne testatakseen, että ne on oikeita. Ja sen takia me ei voida tuomita Teppoa mistään rikoksesta. Ei meillä on nyt... Meillä ei ole näyttöä huumeista enää. Niin, me ei voida pidättää häntä. Et Teppo on tältä osalta vapaa mies sit tällä kertaa. Mut seuraavalla kerralla et on niin onnekas. Team. Nibola, tiedätkö TikTok-tivi, T-Nibola ja keskari heittereille. Jumalauta. Tää tiedätte, että Tepollahan ei ikinä kaikki toimi niinku, silleen niinku kunnolla. Tää sähköpöytäkin on kato vähän tämmönen, että se on tuottaa johdoista näin vähän kiinni ja sit tää nousee ja laskee. Että ei tääkään kato ihan täysillä toimi. Siinä on vanha iPhone X:ssä kamerana, se pitää yhdistää aina johdolla tohon noin, niin sit tiedätkö kamon kautta toimii facecami. Siinä on ilmaiseksi saatu kaverilta oleva mikki, siinä on hiiri ja kone. Joka on ihan vitun pölyssä. Niin joo. Siis ihan uskomattoman pölyne. Siinä on Ryse 97900. No niin, mun on pakko vielä kertoa uusimmasta projektista. Eli me mennättiin mennä Stacelle ja kuvaa siellä, miten tunnistat maksuhäiriömuijan. Eli me mennään juttelemaan siellä kaikille semmoisille nisteen näköisille naisille. Ja sen takia vaan, että se on valistusmielestä tehty video, että te menee seurustelemaan maksuhäiriömuijan kanssa. Ja siis siitähän voi tulla syyte, mutta toivotaan, että ei tule. Joo, tosiaan tämmöiset analyysit tällä kertaa. Jos sä haluaisit tukea kanavaa, niin käy ostamassa tarroja osoitteesta jusunbalsi.com. Meillä olisi vielä 10 kappaletta tämmöstä 5 tarran tilaa AdSpeaks tarraluiskaa, joita me käytettiin joskus sillä tilaa AdSpeaks videolla. Nyt kaikki tietää tilaa AdSpeaks. Meidän pitää jatkaa matkaa ja laittaa näitä ihan kaikkialle. On. Noniin, mut nyt me lähdetään jakamaan tuota AdSpeaksin ilosanomaa näiden tarrojen kanssa. Niin ne on nyt myynnissä pois varaston perältä pyörimästä. Otetaan vielä superkiitokset tähän loppuun. Ole hyvä, kiitos kakkosesta. Rest in peace matukkaajat, milloin matukka tekee lisää videoita sen poikaystävän kanssa. Siis mikä oli sen matukan bodari poikaystävän nimi? Kiitos 5 eurosta, vähän liian pitkään lukenut. Ja ole hyvä, me tavataan seuraavassa videossa. Jos mä jätän tän kuvan tähän, niin tajuutteko te mitä mä meinaan?